Häpyhuulet suokon saavat, häpyhuulet muistetaan. Häpyhuulet kaikki tietävät, kyrpät turpoaan. Näillä sanoillani, laulusanoillani alkakoon pieni iltavlogi. Iltavlogia. Vähän se mitta, nyt on GoPro tossa käytössä, kun unohtui tosiaan Kuopiosta. En muistanut ottaa mukaan. Katsokkepa miten ilta-aurinko tuonne laskeutuu tuonne joen. Vettä tuota jokkeet vettä vasten. Miten se kimmeltä tuon ilta-aurinko? Näettekö te? Sitä lakka, niin se on ihan näillä näppäimillä, niin minä jo avovesiin kautta aloittaneet tuossa joessa. Joessa ja siinä on semmonen pikku paikka mulla, mitä minä lähdin sitten testaamaan, ja että joko siellä on alkanut niin kuin tuo niin sanotusti, niin haaki nousemaan tuohon. Kyllä minä tiedän, että kyllähän siihen haakkeen on nousu jo tuohon jokkeen, ja tuota katsellaan. Ei siinä mitään. Huomenna työn ääreen tuosia. Tarjous päällä. Tähän pitää huomenna lyödä tarjouksia tuossa ilmoille. Pientä tarjouksen poikasta. Siinä ei olisikaan venekki, niin kun vaan kientäis tuota venneen tuosta ja löysi tuohon rantaan se jo. Niin. Minä lyön taas semmoset tarjoukset, että siellä on tarjolla tuossa sitten niin kaaponpielisiä vaikka minkä näköistä rupeaa löytymään. Ja. Näin mikkästi. Otellaan niitä sitten kun minä pääsen töihin ja näin niin. Mitä se potku keksi. Mulla me sulla tuli tosi ihan huomattua, niin ja muuten niin huomannut niin minkälaisen niinku tuota minkälainen niinku jikikalastuksen minkälainen puumi on, että se koko ajan nousee ja nousee joka vuosi, että nyttenkin niin se on hirveä se jikipuumi. Että niinku vetokalastus puoleltakin niin moni on siirtynyt jikauksen pariin, että se tuossa johtuu siitä, koska jikaamalla pystyy täsmäkalastamaan aika tarkasti paikkoja, mihinkä ei vetopedillä pääse. Monttuja sun muita. Ja niinhän ne tuostakin aina vetellö. Vettävät tuota jokkeen, kun minä kun rupesin tuosta kuhia suomaan, niin ristirastin vettävät aina tuossa, mutta siinä on monttu tuossa. Semmonen monttu, että sinnepä et pääsekään millään vetopelillä. Niin siitä se johtuu, että tai en minä tiedä johtuuko se siitä, että sillä ei pääse tiettyyn paikkaan, mutta joka tappaukseni niin paljon on vetokalastajia siirtynyt tuohon jikauksen pariin. Ja niin kun tulla liikkeellekin käynyt, niin vetokalastajat niin kannattaa säkkikaapalla noita jikiä käyvät ostamassa. Ja näin nikkästi. Mutta ei se mikään yllätys oo. Sinällä. Ja niinku jikiä meneekin. Tuossa myynnissähän se näkyy, että mitenkään paljon niitä mennään. Että en edes muista paljon, niinku pilikkimissinkin, kun se on nyt tullut, niin puumi, niin niitä on mennyt hurja määrä. Tässä ihan niinku sanotte, että 2-3 viikon aikajanallakin nyt tässä niin ihan älytön määrä mennyt sairoja ja kaikkea, että niitä mennään joka päivä ihan vituusti. Niin se on jikipuu. Se ei haittu mitään. Niin se pitää ollakin. Ja ei tässä mitään, pientä tämmöistä iltakeskustelua ja jatketaan huomenna ja
lyödään tarjouksia ilmoille ja näin mikästi. Ja odotellaan sormet syyhyten, milloinka veto... nyt pelasin sanoa vielä, ei veto, vaan avovesikaasi alakka. Ja tuota. Piästäni korkkaamaan joessa vähän. Ja jossain vaiheessa tässä tullut video tästä vapaa-esittelystä, millä vapolla minä lähden tähän kautten kalastamaan, että siinä tullut sitten vaihtoehtoja vähän kaikille, että tullut niin jikipuolelta, niin jikivapo, niin tullut kalliimpata vappo ja halvempata vappo. Tullut sataase, alle sataase niin jikisettiä ja tullut semmoista 2,5-300 settiä, että semmoistakin yksi osasta vappoa niin kuin semmoinen yksiosainen vapaa tullut mulle, jonka ehkä myyntihinta on siinä... No se on joku 250-300 €. Ja sama on haakipuolelta, niin tullut vähän halvempata ja kalliimpata vaihtoehtoja. Sitten vähän vertaillaan niitä, että mitkä niihin erot on ja näin. Mutta se jikivapaakki esimerkiksi se on yksiosainen. Siinä on se herkkyys ihan eri luokkoa sitten että sillä tuntuu vaikka tuollaisen pikkurilin kokoinen kalan nyppässä ja siiman piässä. Mutta niitä sitten tutkittaa ja tehdään mielenkiintoisia juttuja ja vertailuja. Kaikkea tämmöistä on luvassa. Ja pottukalastaa ryhmässä tosiaan, mulla on Facebookissa ryhmä pottukalastaa. Niin siellä minä arvoin jikisetin, kun on 1000 jäsentä täynnä. Ja siellä on nyt 8 jäsentä puuttuu, niin sitten on 1000. Minä aloitan jikisetin arvontaa ja siellähän minä olen arvonut vaikka mitä jikejä. Pussillisen jikejä ja arvontussa ja kaikkea tämmöistä. Ja muutenkin ja tällä YouTube-kanavallakin tulen arvomaan sitten kiitokseksi näistä vuosista ja näin, niin jotain mielenkiintoista. Mutta näihin kuvia tulee.